poissa kaksi ja kolme, numero 7 Alfa Gurrier ohjastaa Kari Rosimo lähtöautoa liikkeellä. Tiude loppet, startbilen Iröderssen. Kymmenen lähdön Totonen Losin eilon päätöksen starttiin runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään hyvin liikkeelle 6 Tinderbox ja havittelemaan kärkipaikkaa 4 Wishful Streep johtavan kantaan, kun mennään ensimmäiseen kaarteeseen 3. kertaa kaarteessa 7 Alfa Courier, 4.8 Reverie. Ollaan ensimmäisessä kaarteessa 4 Wishful Streep, kakkosuosikki johtavan rinnalle ja kyselemään kärkipaikkaa ja sehän irtoaa suosiolla. Näin ne 6 Tinderbox johtavan kantaan, 1 Working on a Dream on 3. sisällä. Tämä rinnalla toista rataa ensimmäisenä 8 Reverie. Ollaan ensimmäistä kertaa takasuoralla, toinen ulkona 7 Alfa Courier, 3 ulkona suosikki 5 Huge Royal Song. 16,5 on avaus puolikas 10 lähdössä, Totonen Losin illan päätöksessä on 1,5 kierrosta matkaa maaliin. 4 ulkona 9 Info Point, sisärataa tulee 12 Finis Demon, 3 suosikki, se on 4. sisällä. Sitten toista rataa Pabrukossa viimeisenä 11 Hot Beer, muita tavoittaa 10 Argon. Kaarut annettu suoralle 1200 metriä rapiatta matkaa maaliin 10. lähdössä. Ja kärkipaikalla jatkaa 4 Wishful Streep. Sen nimi 1000 metrin väliaika ja se mennään maltillisesti. 20.23.5 oli toinen puolikas, lähdetään viimeiselle kerrokselle. 8 Reverie on johtavan rinnalla, 6 Tinderbox, 7 Alfa Courier, toinen pari, 3 pari, 1 Working on a Dream, 5 Cutes Royal Song, kaarrutaan tallikaaretta. 4 sisällä 12 Finish Them, 5 sisällä 10 Argon. Toista rataa 5.9 Info Point, jota kiertämään 3.11 Hot Beer. Viimeistä kertaa kaarrutaan takasuoralle ja 4 Wishful Streep, jotka on kärkipaikalla. Johtavan takana 6 Tinderbox, tämän rinnalla 8 Reverie, 3. kiertoon suosikki 5 Huge Royal Song. Viimeistä kertaa ollaan takasuoralla ja 3. puolikkaan väliaika on 21.0. Lähdetään viimeiselle 500 metrille 3. kiertämään myös 7 Alfa Courier. Se kiertää nyt jo johtavan rinnalla, kun toiselta väsyy pahoin 8 Reverie. Kärjessä jatkaa 4 Wishful Streep, johtavan takana 6 Tinderbox, 7 Alfa Courier, johtavan rinnalla toisessa ulkona, Pani 5 Cutes Royal Song, ja se kiriin, kun on rusat 300 metriä matkaa maaliin. Ollaan kaartumassa loppu suoralle. Kärkipaikalla jatkaa 4 Wishful Streep, mutta 5 Cutes Royal Song on saanut kirivaihteen päälle ja haastaa ja ottaa yliotteen kunnasta 50 metriä matkaa maaliin. 10. lähtö Totonalaisen päätös on menossa suosikille, 5 Cutes Royal Song johtaa, 4 Wishful Streep on sisällä kakkosesta lähestyy 12, we finish them, se kolmanneksi ykkönen on 5 Cutes Royal Song. Viimeiset 500 metriä 16.5.